onko tää mitään kiinnostavaa? Onko tää kaveri? Joku vartija? Se on joku sotilaspoliisaana. Skappari. Minäkin olin ennen seikkailija. Sitten mä sain luodista polveen. Sitten jouduin armeijaan. Sitten mä sain luodista polveen. Teen aikaa, että bulletin the knee. Ei täällä ole mitään kiinnostavaa. Mihin me lähdetään? Chunktowniin. Mä en pääse pois täältä. Hei, juttele tolleen. Tällä äijällä. Niin. Morjesta. Ei, lähdetään helvettiin tuolta kaupungista. No, mennään. Millä täältä pääsee pois? Ei juu. Uusi hyde, kun oli Turussa. Miten täältä pääsee pois oikeesti? Tuntuu, että... Nyt me ollaan jossain umpikujassa. Hei, mitä hemettiä tää? Mikä vitsi tää on? Pääsikö me sit alakautta pois? Eiks sun... Sieltä pasurista. Ei jumala, joudaks mä oikeesti pakittaa? Jep. Tää paskaa pilaa tää on. Ei jumala. Oliks tossa jotain rottia? Asfaltti. Halkeilu. Kun mä kattelin, että se halkeisi just siinä, kun meikäläinen juoksi sit läpi. Katso taas. Pääsisikö tuolta alhaalta nyt täältä? Luulisin nyt ainakin, että täältä niinku pääsis pois jostain. No niin pääsee. Jostain tonne. Clip clop, clip clop. Hevonen on. Pop. Ja jatkuu. Mitä hittoa tää nyt meinaa? Ja lisää. Siis... Ja nyt tää on varmaan joku semmonen, että sä et pääse tänne, ellei sulla on jotain vastaavaa kulkulupaa. Koska niitähän on... Joo. Shit. Joo. Mitäs me joistaa takas ylös? Ei, kun mennään sinne alas vaan. No mennään alas vaan. Jotenkin mä muistelin, että siinä pääsään menee läpi. Aa, täällä on Watermerkant. Eli tästä kun menee etelään. Mikä tää kaveri on? Joku kääpiö. Käydään juttele. Näyttää jotain raksaäijältä. Mikä hitto tää puuhapete? Siellä se odottelee, että joku menee rikki, niin se pääsee. Ei täältä pääse mihinkään. Eikö? Ei. No, sit mä en muistan oikein. No, niin. Ai vittu! Sielläkin joku autoromu edes. Aa. No, siis tää on kyllä tämmönen kunnon haista paska kaupunki. Yhdestä paikasta pääset sisään ja sieltä sä pääset sit ulos. Sama kuin Helsinkiin meni, sä pääset sisään Mannerheimin tietä pitkin ja sä et pääse mitään muuta kautta ulos. Mihin se perustuu? Mikä? Se eteenpäin muuta kautta kuin Mannerheimin tietä ulos. No siis vähän sama tässä on. Ihan kyllä stadista pääsee pois muuta tietä kuin Mannerheimin tietä. Siis se oli vertaus. Niin. Että jos olis. Aivan joo, multa jäi se alkuosa kuulemma. Kuuntelee. Mieti. Nyt mä käyn juttelen tän jätkän kanssa. Police officer. Ei halua sun kanssa puhua mitään ihmeellistä. En mäkään halua puhua. En mä halua puhua teidän kanssa. Market. Hei, mitä hemmettiä on tuolla? Pääseekö mä nyt vihdoin ja viimein niinku pari vaihtoehtoa. Joko meidän pitää käydä niinku pölliä jostain settiin, tai sitten meidän pitää käydä puhua jostain settiin, tai sitten... I don't know. Well, you're the expert. Tai sitten me vain mennään tonne aavikolle ja joku ampuu meidät, kun meillä lukee 13 selässä. Number 13. Aja. Kyllä varmaan nytkin katsoo toi, mikä helvetin weirdo toi. Mihin päin me lähdetään ylös, alas, vasen, oikee? Lähdetään tonne rannikolle päin, eli vasemmalle. Mennään tonne. Jotenkin niin, tulee muistaa. Mennään tästä välistä. Tää on mielenkiintoinen, kun tää äijä vaan on tommonen piste, mikä tuolla pyörii. Kato, nyt löydettiin taas jotain.
Ai. Kato, mikä se on? Älä liiku, mikä se on? Puhelinkoppi. Silloin kun mä selitin sulle, mä sanoin vissiin, että se on punainen. Mä kusetin sua, se onkin sininen se puhelinkoppi. No, mä menen. Kato. Mitä vittu? Se on poliisikoppi. Hei, mihin vittuun se meni? Käy tsekkaa, mitä sieltä tuli. Motion sensori. Motion sensori. Sitäkin mä kusetin sulle. Tuolla olisi ollut... Mihin, mitä mä teen tällä? Mä sit siellä näki niinku kartas kaikki, että missä siellä on ihmisiä tai en mä muista mitä. Desert siellä. Special. Just. Eli siellä näkee ihmiset vissiin kartas. Niin nyt kun mä painan skanneriin, niin se teki jotain. Tekikö? Joo. What it did? No siis, tai en mä tiedä mitä se teki, mutta se ei ainakaan ilmoittanut, että sulla ei oo motion sensori. Just. Lisää seikkailemaan vaan. Tuosta saa varmaan aika paljon rahaakin tuommoista vitu motion. No niin, nyt tulee taas vit... Mitäs sieltä löytyy? No nyt sieltä tuli jotain villipossuja. Älä lyö. Älä lyö enää! Naapurin kerpeilit päässyt karkuun. Mä en... Jos naapurilla on tällaisia kerpiilejä, niin mä en edes halua nähdä sitä naapuria. Kato, mä saan juosta taas. Onks ne vähän hitaalla päällä nää kaverit? Tai sit siellä on vaan vittu kaksi hengissä. Meidän dyydi juoksee aina. Kuinka paljon näillä muuten on hipareet? Voidaanko me voittaa näitä? En mä usko. Tuo pistoolilla on vähän huono lähteä hakemaan tommosia karhunkokoisia möllejä. Mitä toi on? En tiedäkään kattoo. Onks siinä mitään? City. Pitäisikö siellä käydä? Mä voisin sanoa, että se on aika turha keikka. Sitten mappi, sitten skanneri. Täh? Is not installed. Miksei? Jotas mä oikeesti tekee sen näin joka kerta. Skanner. Täällä ei oo ketään. Ainakaan tää, ainakin tää mukaan. Jos siitä on batterit loppu. Niin, en sit tiedä. Mikäs toi on? Pidä vähän pidempiä matkoja silleen, että se äijä käppäilee. Että sä oot voinut löytää kaikkea siistiä. Kato, heti löydettiin, kun mä aloin puhumaan jostain. Jos, aloin puhumaan jostain. Mikä? Käy tsekkaa, mitä sieltä löytyy. Jäädään katsomaan, mitä tossa on. Oho! Mitä? 10 000! Oho. We're rich! Onks tää paljon vai vähän? On se vissiin aika paljon. Sä et pysty edes kerran siirtämään, niin 10 eräs pitää siirtää ne. Oikeesti. Lucky son of a bitch. Kannatti laittaa. Always bet on 13. Meidän pitää päästä vaihtaa kuteet, kun me ollaan niin erikoisena. Eiks tässä ole mitään tekooli? Ei oo. Taisi tulla kakkosessa vasta. No niinpä tietenkin. Mitäs me vaihtaa kakkoseen? Ei kun siis. Vittu, te pervot saatte taas jotain ajateltavaa. Ei vittu. Jos mä kattelin vaan tuon rahojen siirtelyitä. Itse asiassa noahan pullon korkkeja. Noahan Nuka-Colan korkkeja. Niin? No taisi olla kakkosessa vasta, kun olisiko ne siinkin Nuka... Oli ne siinäkin. A simple wooden crate in a fairly good condition. Mikä toi on? Eli en tiedä. Sä voit laittaa sinne jotain. Oh. Joo, let's get the fuck out of here. Joo, mennään vaan. Okei, nyt on 10 000 massi. Saadaanko me sieltä, että missä se mun äijä on? Liiku, helvetti! Kato nyt, kohta se alkaa vetää tuohon. Esalla on vähän pieniä vaikeuksia tossa koordinaatiossa. Oikein jalka, eikö vasikalla, oikein jalka. Pyöritään nyt vähän, katsotaan, jos sieltä löytyisi jotain siistiä. Joo, tulee jotain. Mä muistelin sieltä semmonen yksi specific juttu, semmonen siisti juttu, mikä tuossa löytyy. Supermutantteja. Ei niitä täällä päin, ne on tuolla oikealla päin muistaakseni. No hyvä. Deathclove. Niitä saattaa olla, en tiedä. Mennään tonne. Kohta koko aavikko. Nyt on sellainen niinku vuosi pyöritty täällä. Eikö se ollut 2161? Mietin nyt yksi, kun ne odottaa sen, että missäköhän se Esa vittu.
Tuonne vuoden se... päivät mennyt tuonne, ja me, mitä me ollaan saanut vuodessa aikaa vittu pyöritty ympyrää tuolla keskilaapit. Nyt, kato, ja ne on tappanut jonkun. Älä lyö. Shit. Älä lyö enää. You are hit for three hit. No ei koita juosta sille vähän viistoa aina jonnekin ylös tai no, alaspäin. No me... Oh shit, sinne niin. Mennään tänne. Mä saan jostain uudestaan, mä oon niin kova jätkä. Meillä on outdoors meni. Niin? Pitäisikö meidän vähän aikaa ampumaan noit välillä? Ei kyllä noit saa... Mitä se? 56. Mitäs mä oon? Niillä lähtee. 7. Serious. Wounded if inflicted. Ja sit otetaan... Sit juokset yhden perseeseen siellä. Toivottavasti tuo mulkku nyt ei saa lyötyä mua, niin voin antaa sille ton viimeisen... Ehkä. Ai, eikä vieläkään, ja nyt se pääsee stingaamaan sua. Älä lyö mua! Ai, et, tuota saa... itseasiassa näytti enemmän, että se lyö sua niskaan. 8 pojoo! Joo, ja lähde karkuun, juokse helvettiin sieltä, niin sit kun sä saat poisoningin, niin sit... Niin, sit se olikin sit taas perus. Ei siihen mun mielestä kuole ihan suoraan, mutta sit pitää käydä kuitenkin hiilaamaan sit, tai parantamassa. Juokse! Herpes, minkä toi pirulainen antaa sun. Juokse! Jes. No ei saatu mitään aikaiseksi. Okei, sit vähän vielä seilausta. Niin... Seilataan vaikka tonne. Miten tossa parantuu tää äijä? Mun mielestä parantuu ihan tässä. Kartalla juoksee. Joo, ois. Oho, nyt me mennään vuorilla. Hitchhiking in the mountains. No... Käydään nyt katsomassa nämäkin sitten. Muistaakseni tässä oli joku maksimivuosi. Kato. Ei, mä luulin, että me löydettiin taas jotain. Ei me mitään löydet. Mihinpä me tästä lähdetään? Mennään sinne jonnekin ihmettelemään. Ai saatana. Taas! Salama. Taas salamoi. Ja taas noit vitu skorpioneet. Ja taas se lyö. Ai, ja toisenkin kerran. Ja you've been poisoned. Ai fuck. No niinpä tietenkin. Menetäänkö me helaa niinku aina tuon poisonin takia vai mikä tossa on? Muistaakseni niinku... joo. Eli nyt me joudutaan mennä takas sinne. Ei mennä mihinkä, me lähdetään seilaamaan vaan. Jaa. Ei me mun mielestä, ei toi kuolemaa asti tosiaan. Tai siis ei se kuole tuolla poisoneen. Ei se kuolemaan asti siihen hengäälle. Ainakin nopeesti. Niin. Ei se kuole siihen niin nopeesti. Kohta tulee, you died. Game over. Pitäisikö meidän mennä sinne hubiin parannuttaa itsemme? No. Ei, kun mennään junk towniin tai johonkin. Missä semmonen? Ei, kun menet siihen, niin mikä tossa on? Mikä? Mikä tää on? Ai, katso perkele, Jussu. Supply running low in Vault 12. Find the water chip quickly. Ai, what the fuck? Se... Ja tietenkin tulee taistelu just tässä. Mitä? Kato. Mitä jos mä juoksen? Mitä kavereita noi on niinku? Puhu niitten kanssa. Puhu sen kanssa. Brotherhood Paladin. Hold if you not spoken with our captain yet. Do so and then go. Kuka vittu on näistä kapteeni? Paladin... Kato, puhu kaikkien niitten kanssa vaan. Kato se heti ensin. Joo. Brotherhood of Steel. Leave now okay, or we're gonna shoot you as trespasser. Let's get the heck out of here. No, mä olin lähössä, mutta vähän niinku vittu pysäytitte mut. Ääliöt, mistä mä pääsen pois? Tsekkaa noin ylä ja ala. Sieltä pääsee pois. Juoksen nyt ennen kuin ne Brotherhoodin mulkut tampuu mut. Mä siihen Brotherhoodon. Kato mikä se, mä luulin, että se kaupunki on Brotherhoodon. Siis tämä tää vai? Ei, jos siinä oikein ylä. Tämä? Si. Ai, tossa on joku kaupunki. Mä luulen, että se on joku viidakko. Mä sinne sit viittin. Joo, mennään sinne vaan. Älä sitä nyt ihmettele. Brotherhood of Steel. Eiks nää vitun mulkut just ajatellu ampuu mut? Juu. Puhui omaa kummaa niin. Mä en muista mitä... Welcome to the Brotherhood of Steel. Mitä? Tuo näyttää ihan yhdeltä juopolt, mikä tuolla asuu tuolla keskustassa aina näkyy siellä kaupan takaa. Nenää samanlainen.
Ei vittu. Mitä se sanoo? Welcome. I'd like to join. What do you do? What do you do? I'm an initiate. Right now my instigate. Job is to greet people at the door. Joo, okay. Fucking good. My job is to greet people at the door. Kuulostaa helvetin hienoa. Päästäis, ei me kyllä varmaan tohon voida liittyä vielä. Can I ask you I really can't. They, can I mustache ask you a question? No en sitten. Mä puhun sitten tolle kaverille. Welcome to Brotherhood of Steel. Butter chip. One of jotain. Maybe. Join. How do I join? In the Navy. Ei vittu. You need to speak with Kabot. Okei, okay, kuka vittu on Kabot? Onko toi tyyppi? Kabotti? Katsotaan. Juu, Jussi Kappot. Joo, no, puhu se Kappot. What do you need now? I want to join the Brotherhood. Yeah. No, well, I talked to the High Elder and he said that not just anyone can join. He said you have to complete a quest first. Quest? Like what? You have to go to the ruins of the Ancient Order. That's south ancient of here. Ancient Order. You've got to go inside and bring back something that proves bring that you were there. Bring back something that... proves that you were there, just. Mäpä tiedänkin, mikä toi on. Eli ihan kartan alapuolella on semmonen, mä en muista, mikä se this place is high tech. There's things inside like you've never seen before. Joku vitu hole se oli. It's also radioactive. Se on semmonen helvetin iso reikä, missä on ilmeisesti joskus räjähtänyt se ydinpommi. Joo joo, mä meen. Sieltä piti käydä hakea, mutta ennen kuin sinne viittiin mennä, niin meidän pitäisi saada radiation suit. Myydäänkö niitä kaupassa? No ei nyt välttämättä ihan joka salesia Alepas, mutta jossain kaupassa ehkä. Perkele, kun mä oon miljonääri. Mitä 10 000 rahaa. Niin? Niin, sitten tämä perinteinen pulliainen aina niin ajattelee, että 10 000 kunnissa. Jaa, nyt ollaan taas. Löysikö se niinku renkaa vai mitä helvettiä? Eikö mun mielestä, eikö se ollut salama? Oli. You see a tire. Voinko mä ottaa se? En. Kiviä. Pääskö kakkosessa ajamaan jo auton kanssa? Pääs. Ei pääs. An old rubber tire sitting in the middle of some weeds. Weeds. Joo. Eikö tän pitänyt olla taistelu? Mä juoksen sitten pois. Kato tätä, kun tää juoksee. Ihmeret. Ollaan me käytetty tuolla kaupungissa. Mä olin tuolla vai? Se oli hubi. Oli. Mennään siitä vähän ylöspäin. Me mennään siitä vähän ylöspäin. Liikus nyt täijä. Mä katso tossakin joku. Unknown.